Tervehdys. Jos tästä rantaisesta päivästä nyt pitää jotain hyvää väkisin keksiä, niin ehkä se, että Venäjän hyökkäys Ukrainaan ei alkanut tänään ja sekin vain siitä syystä, että se alkoi eilen. Tästä eteenpäin ollaan sitten rosvoretkellä. Meinaan tähän loppu meitin oikeudet. Meinaan, että tiedätte. Toiset ne vaan turvallisuutta varjeloo, kun rajoja siirtelöö. Toinen hyvä puoli on tietysti se, että korona juuri nyt näyttää olevan murheistamme pienimpiä. Paitsi tietysti niiden mielestä, joiden mielestä koko sotaa ei olekaan, vaan se on keksitty pelkästään rokotehaittojen peittelemiseksi aikamoista. Täällä Suomessa ilahduttavaa on tietysti ollut se, että suomalainen reaktio on heti kärkeen ollut varsin yksituumainen. Mitä nyt sitä voisi tietysti kysyä EU:lta lähinnä, että missä se on se ennennäkemätön, massiivinen ja nopea reaktio. Joku on kysynyt sitäkin, miksei YK tee mitään tai YK:n turvallisuusneuvosto. No siellähän on tietysti muuan Venäjä pysyvänä turvallisuusneuvoston jäsenenä veto-oikeudellaan mukana. Mutta on myös niin, että YK:n turvallisuusneuvoston puheenjohtajamaana on tällä hetkellä Venäjä. Tässä olympiakisojen jälkimainingeissa tietysti yksi kysymys on se, että miten käy venäläisten urheilijoiden ja Venäjän osallistumisen kansainväliseen urheilutoimintaan. Pääseekö Venäjä mukaan edes tällä kuuluisella Venäjän olympiakomitean statuksella ROC, ROC? No, kysymys on tietysti se, että miten käy Venäjälle suunniteltujen urheilutapahtumien ja voiko Venäjä osallistua jatkossa muihinkaan muualla järjestettäviin urheilutapahtumiin. Lähinnä nyt tulee mieleen tietysti jääkiekon maailmanmestaruuskisat. Onneksi hyvissä ajoin Suomen Leijonille ehdittiin rakentaa uusi kotihalli Tampereelle. Joku on sanonut, ettei näitä Ukrainan värejä pahemmin näy, mutta sehän on ihan höpö puhetta. Hallitseva jääkiekon Suomen mestari Rauman Lukkokin on jo vuosikaudet pelannut Ukrainan väreissä. Siis pysykää turvassa.